Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle ja tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Rendell on tämän vuoden yksi jollakin tavalla odotetuimpia kotimaisia elokuvia siinä mielessä, koska tämä on suomalaisesti ensimmäinen supersankarielokuva. Ja huomioikaa kuitenkin nyt tämä seikka mun kanavassa. Mä en ole kriitikko. Mä olen tavallinen tyyppi, joka käy katsomassa elokuvia teille, mutta arvostelen myös kriittisestä näkökulmasta näitä elokuvia, mutta en mulle todellakaan makseta mitään näistä arvosteluista, koska mä vaan tykkään elokuvista ihan helvetisti ja mä haluan myös antaa mun kokemukseni ja mielipiteeni näistä elokuvista teille. Muistakaa se, jotenka jos mun arvostelu saa negatiivista palautetta siitä, mitä mä, jos mä tykkäsin tästä leffasta tai en tykännyt tästä leffasta, älkää tulko mulle sitä huutelemaan tai kommentoimaan mitään huonoa, koska Mä en tee näitä elokuvia. Jotenka itse asiaan. Tätä leffaa vasten mun odotukset oli aika lailla korkealla, koska mä itse olen suurehko Batman-fani. Löytyy elokuvat. Ei löydy näitä Dark Knight-elokuvia vielä kuitenkaan. Löytyy sarjakuvia. Mä en tätä vielä ottanut pois missään vaiheessa tästä muovista, koska mä oon lukenut tämän kirjan. Löytyy myös tätäkin löytyy. Totta kai Killing Joke löytyy. Tietenkin Dark Knight Returns löytyy. Erittäin hyvä. Sitten löytyy tämä Frank Millerin painos. Ja sitten Long Halloween, mikä on mun personal favorite näistä. Ja sitten tietenkin Neil Adamsin nämä Batman-sarjakuvat. Syy, minkä takia mä otin Batmanin esille, koska Rendell muistuttaa mun kohdalla ainakin Batmania. Mutta tässä on myöskin sekoitus myös Punisheria. Mä en tiedä kuinka, mistä tämä Deadpool-referenssi on tullut, mutta mä en ole itse sanonut tämän referenssin ja Deadpoolin liittyen. Tosin joissain kohti mä vähän semmoisia pieniä asioita saan tässä elokuvan aikana. Ja mä tosissaan arvostelin tämän kehon tämän trailerin alusta alkaen. Ja Jesse antoi mulle tästä kiitoksen. Se oli yllättävää, mulla ainakin, okei, okay, whatever. Eikö oikeasti, se oli hieno niin tämmöinen wow-elämys. Ja mä en uskalla sanoa tästä elokuvasta mitään pahaa, koska mä kuitenkin pystyn antamaan suomalaisen elokuvalle tukea. Mä tuen suomalaisen elokuvia koko ajan. Ja mä tiedän muu joitakin ihmisiä, jotka on sitä mieltä, niin kuin, että kotimainen elokuva ei ole välttämättä mikään taaskaan iso juttu tänä päivänä. Ja se on ymmärrettävää, koska me ei oikeastaan ole suomalaiset tai mitään hyvin kehittyväisiä tekijöitä elokuvien saralla, jotenka vaikka Dome meneekin nyt tekemään Tolkienin elokuvaa, tiedä minkälainen se leffa voi olla, Helanderista on kuulunut hyvin vähän viime aikoina, itse saa paljon mitään, jotenka siellä on varmaan jotakin hienoa tulossa, maybe, mutta Jessen kohdalla mun on pakko sanoa, että ensikertalaiseksi tämmöisen ison luokan elokuvaksi, mekinpä unelmaprojektin tekijäksi, Rendell on hyvä. Se on viihdyttävä, se näyttää komelta, se on hyvin tasapainoisesti kieliposkella tehty tämmöinen supersankari-epos, mikä oikeastaan ei ihan joissain kohtaan kuitenkaan mullekaan ole mikään the big thing, mutta mä kuitenkin annan kuitenkin teille semmoisen niin kuin hyvän pohjustan tästä näin teille. Esimerkiksi kun mennään elokuvan juoneen, niin elokuvan juoni on aika basic, ja se käydään aika lailla takaumissa läpi, ja juonellisesti elokuvasta mä sanon sen, että tässä niin kuin tämä Rendellin alter ego, tai ainakin tämän Rämö-nimisen henkilön alter ego, Rämö-niminen päähenkilö, jos tulee Rendell, sorry, niin liittoutui tämmöiseen hyvin hämärän bisnekseen, jonka kautta sitten hän huomaa tämän hämärän bisneksen niin sanotun todellisen pohjan, ja sitten hänet niin sanotusti pistetään niin kuin päiviltä, mutta hän kuitenkin palaa kostamaan tämän Rendellin hahmona tälle valanimiselle rikollisorganisaatiolle. Näin pääpiirteettä juoni menee näin. Ja se, mihin Haaja tiimeineen ja myöskin käsikirjoituksen kanssa on ottanut tietynlaisia vapauksia tehdessään tämmöistä erilaisia supersankarielokuvaa suomalaisittain, ja sen näkee. Tämä ei mitenkään mun mielestä apinoi mitään kaikkia suuren luokan 120-130 miljoonan budjetin Hollywood supersankarileffoja, kuten Marvelista, DC:stä, vaan tämä on pelkkä suomalainen 1,45 miljoonan euron tekele. Ja se näkyy.
tämä elokuva ei ole mitenkään niin kuin semmoinen, että se olisi reilusti kovaiskuinen tai niin kuin tämmöinen jykevä, mutta siinä on hyvä alkupohjustus. Ja tämä elokuva on nimenomaan se, tämä on alkupohjustus. Tämä ei ole missään nimessä semmoinen, niin kuin, että tämä haluaisi niin kuin aloittaa uutta seuraava osaa. Tosin lopussa on pieni viittaus, mutta kuitenkin siitä eteenpäin, niin tästä näkee myöskin tässä elokuvan teossa, että tämä on tehty aikalaisella kiireellä. Mä luin vähän taustatietoa tässä elokuvan teosta ja sen näkee, koska tämä on oikeasti aika vauhdilla tehty, sen näkee siitä. Mutta onko tämä kuitenkin tasapainoisesti hyvä? Mä menen positiivisen ja negatiivisen tietenkin tämän elokuvan kohdalla. Mä sanon kuitenkin suoraan sen, että jos olet oikeasti hardcore sarjakuvaelokuvien fani tai sarjakuvien fani ja tykkäät tyyliin niin kuin esimerkiksi vaikka Punisherista tai Batmanista tai vaikkapa Deadpoolista, niin Rendell on hahmona todella hyvä. Ja siinä mielessä erikoinen supersankari, joka ei paljon puhu mitään. Mä en tiedä, onko mä viimeksi nähnyt tämän supersankarin, mikä ei puhu mitään. Niin kuin oikeastaan, missään sarjakuvassa. Deadpool puhuu mitä kerkee, Wolverine raivostuu, mutta Batman on niin kuin tämmöinen hyvin, hän pystyy viihtymään pimeässä ja niin kuin tuomaan sitä pelkoa. Ja Punisherin tehtävä on niin sanotusti, punish. Eli Rendell on kombinaatio melkein näitä kaikkea kolmea, mutta Rendellin vahvuus mun mielestä se niin kuin supersankarin muodossa on se, että se ei niin kuin ole semmoinen, että se auttaisi siis se on semmoinen, se on kostaja, se on vähän niin kuin Punisher, mutta Batmanin asussa niin sanotusti, ainakin näin mun näkökulmasta. Ja se toimii. Mun mielestä kuka tahansa tätä näyttelijä, Christopher Kummerus muistaisin taas näyttelijä tätä hahmona, niin mun mielestä tekee tosi ikävää työtä niin kuin tämän hahmon olemukseen liittyen, ja ei tee Rendellistä mitään hölmöä hahmoa, se on oikeasti semmoinen niin kuin, hyvin semmoinen niin kuin, hahmo, mihin mä en pysty sinänsä kuitenkaan samaistumaan, mutta niin kuin, tietyllä tavalla kuitenkin ymmärrän sen, minkä takia hän lähtee kostamaan. Mä en spoila enempää siitä enempää. Sitten mennään näihin pahiksiin. Ja totta kai supersankarielokuvat ei ole mitään maa pahista. Ja kun hyvä antagonisti on saatu mukaan, niin onko tässä hyviä pahiksia? Kyllä ja ei. Ja mä menen niissä aika lailla sitten negatiivisen, mutta positiivisessa mielessä aletaan sitten kertomaan positiiviset puolet. Elokuva näyttää saakelin hienolta. Siis tää on hienonäköinen elokuva. Se, että miten Mikkelistä ja Kajanistakin on saanut tehtyä niin kuin tämmönen niin kuin hyvin sarjakuvamainen, niin kuin tämmönen tyylin Sin Cityn kaltainen, niin kuin tämmönen hyvin sateinen ja vähän synkähkö, niin kuin tämmönen basic superhero city. Mutta niin kuin se, että tässä on suomalainen, ja tää on suomalaisessa tässä elokuvassa paistuu ihan selkeästi. Tässä on niin typeriä kunnia kuin voi olla. Mä oikeasti repeisen monta kertaa. Ihmettelen kyllä moni muu ihminen oli salissa sillä hirveän hiljaa. Mä sanoin, okay, whatever. Ja ja sitten sekin, että niin kuin, miten niin kuin, tietyllä tasolla Haaja niin kuin ohjaajana otti tietynlaista niin kuin kulmaa tämän elokuvan tekoa. Se ei tehnyt semmoista niin kuin semmoista coolia supersankarileffaa, se teki oman näköisen ja se näkee siitä. Ja kun miettii sen, että hän alkoi tekemään tätä Rendell-hahmoa niin silleen piirtämään niin itse päälle 13-vuotiaana. Ja kun sitten on kaivon ahtoni, niin tämä idea, että hei, mähän voisin tehdä sitä elokuvan. Ja siis se ideana se on se, että on unelma projekti, ja sun on pakko pitää sitä kiinni. Mutta kun näin nopealla aikataululla se tehtiin, se myöskin näkee, mutta se kuitenkin on hyvin tasapainoisesti hyvässä kasassa, eli ainakin mun näkökulmasta. Anteeksi. Ja näyttelijäsuorituksinen ja tosissaan Kummerus tekee mun mielestä hyvää työtä. Se ei ole mikään semmoinen niin kuin hyvinkään lepsu tämmöinen niin kuin sekä että myös Rämönen että Rendellinä. Mun mielestä on tosi vielä luotu. Kun mennään näiden nimekämpien nimien kanssa, eli niin kuin tyyliin Renne Korpila, mikä taas onkaan, jos mä sekoitan sen sukunimeen, oli todella hyvä. Tämä on osin Lahtajan roolissa. Erittäin hyvä. Osin aika koominen hahmo, mutta Renne mun mielestä veti hyvin niin kuin voiton kotiin asti. Se oli erittäin hieno. Matti Onnismaa, tämä Valan pääjehuna, oli sanotaanko näin niin kuin tämmöinen
hyvin basic, very cliched bad guy boss juttu. Ja mun mielestä kuitenkin hyvin rakennettu. On ainakin lehtosarja sieltä kuitenkin. Ja muille tekijöille niin semmoinen iso niin kiitos, niin kun tehdään tämmöinen kone, joka oikeastaan ei ole mitään uutta, vaan tuodaan sitä kliseettä esille, koska mitään, ei sun varsinkin välttämättä tarvitse olla mitään uusia pohjahahmoja. Ja muista sivuosista, mä en viitti mainita, ketä tässä on niin kuin vilahdusrooleissa, nimittäin mäkin yllätyn siitä, että eli aika lailla pieniä niin kuin näköihmisiä tulee vastaan, mä en enempää spoilaa, mä olin sille yhdessä kohtaa, että säkin oot tässä mukana, mä en tiennytkään. Ja okei, Aake Kalliolasta mä voisin olla sen, että jos Aake Kalliola on tässä elokuvassa muutaman minuutin, vähintään hän voisi olla ehdokkaaksi sivuossa Jussista. Se on hyvin pieni rooli, mikä hänessä on tässä mukana, mutta aina kun hän on mukana siinä, niin se on, niin kuin, tuo semmoisen niin kuin, pienen niin kuin, hyvän tämmöisen, niin kuin, vähän niin kuin, erilaisen näkökulman tähän leffaan saman tien mukaan. Se on siinä ainakin yllätyksellistä. Mutta sitten kun mennään just tähän Rami Rusisen rotiikkaan, niin mulla oli pelko perisestä, että tämä hahmo oikeasti menee samaan kaavaan kuin Visamäkisen pahikset tai niin tyyli yönsalista ja pahis, mä en muista tarkkaan sen nimeä. Niin mun mielestä Rusinen oli erittäin hyvä. Se ei ollut mitenkään niin kuin semmoinen hyvinkään niin kuin pelottava, mutta se oli sinänsä aika, niin kuin, miten mä sanoisin, semmoinen niin kuin hyvin roolissaan kiinni oleva tyyppi. Ja ratkaisu, mitä hän tekee, mun mielestä on aika brutaalia. Ja sinänsä niin kun täällä kaverilla oikeastaan kaikki inkkarikanotissa ja BP-talo on ihan tyhjä pää sisältä, niin siis se on aivan sokobolt. Se on yksi mun mielestä yksi viihdyttävimpiä supersankari. Tai semmoisen niin kun pahiksen niin sanotusti. Ja vielä niin kun mennään negatiivisiin, niin komikka tässä elokuvassa on osittain aika hyvä, osittain aika failed. Mutta mä annan kuitenkin silleen niin tekijöille semmoisen hyvän niin plussan siitä, että oikeasti muutamassa kerrassa oikeasti mä nauran niin kyynel silmissä, koska se oli vaan niin älyttömän hyvää läppää. Negatiivisessa mielessä mulla on hyvin vähän sanottavaa. Mä etenkin sanoisin, että taistelukohtaukset oli mun mielestä vähän liian shaky cam tai handheld. Koska Suomessa kun on harvoin tehnyt tämmöisiä niin kuin taistelukohtauksia, mikä niinku oikeastaan näkyy kankaalla. Ja mä itse tykkään niinku tyyliin, vaikka John Wick-elokuvat on mulle niinku tänä päivänä, niinku, they're fucking awesome. Rendellissä nämä taistelukohtaukset on hyvin luotu, mutta kun siinä käytetään sitä lähikuvaa, niin mä en oikein tykkää siitä. Siinä pitää näkyä se taistelun liike, ja se näkyy jossakin kohtaa, mutta jossakin kohtaa se tuntuu vähän siltä, että kamera niinku menee vähän väliin tälleen, ja sitten vähän hakee kulmaa, sitten vähän menee tohon suuntaan, vähän niinku sekoittuu, mutta silti kuitenkin näyttää aika brutaalilta, aika tyylikkäältä. Tietyt vapaudet, käsikirjoituksen suhteen mua vähän häikkäs, etenkin niinku tämä pieni kliseiden tuominen, mistä mä en oikeastaan voi antaa miinustakaan, mutta sinänsä niin kun se vähän niin kuin söi vähän elokuvasta semmoista pientä energiaa. Ja kun mä katsoin leffaa, se mä katsoin silleen niin kuin tälleen niin kuin ihan pohtiakseni, mitä mä näen tässä näin. Ja se, että niin kuin tää ei halunnut olla mikään Hollywood-elokuva, tää on hyvin pienimuotoinen, mutta se, että miten tyylikkästi tää on tehty, niin siitä tulee iso plussa. Mutta se negatiivisuus on vähän myöskin siinä, että joskin kohtaan se kameran käyttö sen niin sanotusti tietyissä niin kulmissa on vähän niin kuin the basic Hollywood style. Mutta mä en kuitenkaan sen enempää sano negatiivista, koska mun mielestä on hyvässä paketissa tehty supersankarielokuva suomalaisittain. Ja jos tää oikeastaan hakee itselle jatko-osaa, mä haluan nähdä sen totta kai. Se vaan näkee sitten lipputulosta. Mä en kuitenkaan tule pettymään, jos ei tule jatko-osaa, niin pitää, koska tää on hyvä oma standalone-elokuva. Ja kun arvostelee kotimaasta elokuvaa, niin tämmöistä elokuvaa, mikä oikeastaan on hyvin riskialtis projekti, koska pitää miettiä, että Suomessa ei ole totuttu tämmöisiin erikoisiin leffoihin, kuten Iron Sky, Rare Exports, Big Game ja niin edespäin, ja varmaan Jade Soturi ja kaikki tämmöiset muutkin, niin kyllä se vähän niin kuin hakee semmoista niin kuin pientä hyväksyntää, että toimiko tämä myöskään muualla maailmalla. Tämä Suomessa ei välttämättä voi toimia, koska Suomessa on totuttu tämmöiseen vähän niin kuin, että mennään samassa kaavassa. Mutta kuitenkin Rendelle on mun mielestä ihan yllättävän hyvä alku. Että voidaan kokeilla tämmöistä näin. Jos tästä tulee trilogia, I'm there man. Mutta jos tämä oikeastaan ei toimi,
jos tälläkin tavalla menestyy, niin okei, se on hyvä juttu, mutta jos tämä ei menesty, niin mä oon ihan fine sen asian kanssa, koska mun mielestä niin kun, tää on hyvä myös tämän elokuvan. Ja mä annan Jesselle isot, isot, isot kiitos siitä oikeasti, että sä oot tuonut tämmöisen hyvän, tämmöisen niin kun uuden yritys- ja riskialtinkin projektin kankaille. Ja mä en tosissaan lähde nuolemaan persettä sen ruskeammaksi tässä tilanteessa, koska siis, tai kieltäni, koska siis mä en kosiskele mitenkään niin missään näissä arvostuksissa ketään. Ja mä ylistän kotimaisen elokuvan tekijöitä. Totta kai, koska meillä pitäisi olla tämmöisiä tekijöitä, jotka niin ottaa riskialtiin projektin ja lähtee tekemään sitä. Niin ei se kuitenkaan tarkoita sitä, että jos sä joku ohjaaja niin ilmoittaa Suomessa, ei mä tee vaikka tämmöisen leffan, missä niin kun mennään niin kun oikeasti niin kun tätä rataa. Niin jotkut on sitä mieltä, että ei tämä tule toimimaan, tämä on ihan huono projekti. Ei. Ja monet on sanonut tästä renderistä, mitä mä olen lukenut arvostunut. Sinänsä mä oon sivuttanut aika moneen, mutta jotkut on sanonut, että se on tosissaan surkea leffa ja bla bla bla. No, okei. Ja multa kysyttiin, yksi kaveri multa kysyi, onko tässä kalkkuna-arvoja. Joillakin saattaa ehkä olla kalkkuna-arvoja, koska tämä on nimittäin vähän semmoinen projekti, mikä niinku oikeasti saattaa näyttää tosi huonolta. Ja jos pitää olla rehellinen, tämä näyttää osittain semmoiselta, niin kuin taas tehty, niin kuin mä sanon kiireessä, niin tämä tuntuu vähän siltä, niin kuin, että tekijät on halunnut lähteä kokeilemaan tämmöistä, että kokeilla mitä tapahtuu. Ja se, mitä se, ja miten te näette kankaalta tämän elokuvan muodossa, tai mistä tahansa katsottakaan sitten, niin älkää kuitenkaan ottaa liikaa tosissaan tätä elokuvaa. Tämä ei ole tosikaan tehty. Tämä on tehty melkeinpä kaikille semmoisille, jotka niin kuin tykkää ja sarjakuva leffoista tai sarjakuvista itsestään tai tietystä hahmosarjakuvista, kuten Batman ja Punisher, kuten mä sanoin. Ja se, että kun tämä on kuitenkin Jessen fantasian tuotos, koska Rendeli on mikään hahmo, mikä ei niin missään muussa mediassa näkyy, niin se on vain kombinaatio tiettyjä hahmoja, mitä hän on itse poiminut sieltä täältä. Ja Rendeli on mun mielestä mikään niin kuin semmoinen, niin kuin, että se suorastaan niin kuin haluaisi lyödä laudalta muut supersankarit. Tämä on vain niin kuin oma itsenäinen supersankarinsa ja mä en hyväksynyt sen. Ja tämä on vähän niin kuin suomalaista näin, kun tänä vuonna tulee 100 vuotta täyteen Suomesta, Suomen historiasta, niin tämä on hyvä lisääkin tämmöisen niin kuin pienen juhlafoorumiin. Ja pakko sanoa oikeastaan, että niin kuin en mä enempää voi tätä elokuvaa ylistää sille, että oliko tässä mitään virheitä. Tässä on virheitä kyllä on, mutta mä en kuitenkaan lähde sanomaan, että onko tämä huono? Ei, tämä on mun mielestä hyvä. Ja kun mä sanon, että tämä on hyvä, niin mä sanon, että tämä on paras, tämä on hyvä. Ja monimutkaisesti sanottuna tämä leffa on tämmöinen, että tämä ei ihan kaikille välttämättä aukea. Jos jotain ei kiinnosta, ei tarvitse sanoa mitään, ainakaan mun arvostelusta tai tämmöistä näin, vaan jokainen teki oman johtopäätöksensä, meneekö katsomaan tätä leffaa vai ei. Mä en spoilannut kuitenkaan sen enempää juonesta, mutta sen mä voin kuitenkin sanoa, että jotkut saattaa viihtyä tämän parissa, jotkut saattaa olla silleen, että okei, tämä on ihan ok. Se on mielipideasia. Mun mielestä toi on tosi hyvä. Löytää paikkansa mun hyllyltä ehdottomasti, koska tämä oli komeen näköinen niin kuin riskialtis projekti, mutta erittäin hyvä tuotos. Joten arvosanaa varmaan odotatte. Mä puntaroin pitkään matkan aikana tänne kotiin tullessa. Mä olin niin kuin, fuck, mikä mä voisin antaa tälle. Mä kallistun 7/10. Sen takia ne kolme seuraavaa jätin pois siitä, koska sen ne pienet asiat vähän niin kuin söi tätä elokuvaa. Ja ne on mun mielestä vähän turhia asioita. Mutta kuitenkaan en lähde haukkumaan tätä leffaa. En sano, että tämä on huono, tämä on paska, tämä on päin helvettiä, tämä on huono elokuva Suomessa koskaan tehty. Ei, mä en lähde tekemään sitä, koska mä en halua loukata ketään, en edes tekijöitäkään. Tosin tekijätkin saa ottaa kritiikkiä vastaan, ja se on arvostusta, nimittäin koska kritiikkiä tulee kaikille, jopa mullekin, mä oon ymmärtänyt sen. Mutta mä en kuitenkaan halua lähteä haukkumaan ensikertalaista. Jesse, hienoa työtä, odotan seuraavia projektiasi, ehdottomasti sulla on helvetin hieno visuaalinen silmä, tarkkaa työtä, hienoa, 7/10, Rendel, käykää tsekkaamassa, jos haluatte. Niin, se on mielipideasia. Moi.